Moro! Sunnuntai-aamua tässä vietellään ja harmaata näyttää olevan. Lumesta ei tosiaan enää tietoakaan. Viikko sitten satanut lumi on sulanut käytännössä kokonaan pois. Ja ankeita ja harmaatahan tuo pihalla on. Mutta ei anneta sen häiritä. 3 viikkoa taitaa olla edellisestä revikasta aikaa. Ja hiljasta on ollut nyt markkinoilla jokseenkin. Ainakin mun markkinoilla. Postin lakko jatkuu ainakin vielä. Näillä näkymin tänään pitäisi mennä porukan taas sovittelupöytään. Saa nähdä, tuleeko sopua. Sopikaa nyt perkele ne asiana, niin ihmiset saa laskuja taas. Ja ynnä muut pakettia, pukettia kotiin. Mutta ennen postilakkoa mulle tuli Kiinan pojilta, eli tarkemmin sanottuna gearbest.comilta, niin tämmönen työkalusetti. LTQ Vapor. Eli kaikkien uudelleenrakentelijoiden tarvitsema työkalusetti. Ja tää on tosi näppärä. Mullakin on itsellä noi työkalut ollut hujahajan siellä täällä. Aina kun uusia käämejä ruvetaan vääntää ynnä muuta setopotointavaa, niin on kamaton siellä täällä. Nyt ne on yksissä kansissa. Täältä löytyy kaikki käytännössä. Mutta mennään kattoon pöydän pintaan ja katsotaan mitä siellä niinku oikeesti on, että puhunko mä ihan sontaa. Mennään kattoon pöydän pintaan ja tutustutaan vähän mitä puketti pitää sisällä. Sinne siis. Okei, elikkä tämän näköinen on LTQ Vapor työkalu kitti. Komea kovakantinen näpsäkkä pussukka, joka aukeaa vetoketjulla ja pitää sisällään tämän näköistä härpäkettä. Näitähän on eri mallisia, eri merkkisiä eri tekijöiltä, että tää on LTQ:n versio toolkitista ja näitähän on Coilmasterilla ja UD:llä ja kellä vielä kaikkea onkaan. Mutta tän puketin hinta oli 27,75. Tää Coilbinderi, vai mikä tää nyt on nimeltään tällä, tää maksoi 1,78 € lisää tähän, että ei paharasti. Ja sitten seurata koodilla Belgian ilmavoimien kautta, niin koko paska niin kuin kokonaisuudessaan niin 33,05. Ei paha. Todellakaan kun tulee kaikki työkalut on tarpeeseen. Eli lähdetään vasemmalta liikkeelle, eli kärkipihdit, jousitetut näpsäkät, komeen keltaiset. Näillä voi repiä koileja irti ja ynnä muuta, pumpuleita repiä sun muuta. Sitten on sivuleikkurit, jousitettu ja on ollut näpsäkät nämäkin, että saa aika hyvin tuolta setuppitsydeemit, eli langan päät saa hienosti katkottua tuolla. Sitten on onko nää nyt kyynärpinsetit nimeltään. Nää on varmaan jotain millin pellistä väännelty tämmöset kärkipinsetit. Näillä on mukava noita pumpuleita sun muita tonne ripperisysteemeissä, niin näillä on mukava pumpuleita taitella sinne koilien alle YMS. Elikkä semmoiset löytyy.
Ja sitten on, okei, ehkä tämän Phuketin yksi heikoin lenkki periaatteessa on tässä, eli sakset. Nämä on itse asiassa, nämä on hyvät nämä sakset tommoseen trimmaukseen, kun viimeistellä pumpuleita, kun niitä tuossa pätkii, mutta tuommoista pitempää soiroa tällä ei ole kyllä mikään kauhean mukava leikata, mutta tämmöiseen trimmaustyyppiseen niin ratkaisuuntaan nämä on ihan hyvät siihen. Ja sitten on skruuvimeisseli ja tämä pitää sisällään erilaisia on talttapäätä pientä ja on ristipäätä pientä. On pistetään vähän zoomia päälle vielä. Ristipäätä vähän isompaa ja on ristipää ja talttapää ruuvimeisseli, eli ihan näppärä systeemi ja magneetilla tosiaan, että kun siihen lykkää, niin siinä se myös pysyy. Mutta on ihan näpsäkän oloinen ruuvari. Tosin tää on tätä näin, että kun kaatelet nää täältä kaikki ja sitten aina keräilet sun muuta näitä takaisin tonne säiliöön. Niin tietynlainen oma vaivansa, mutta ihan on komea ruuvari tämäkin. Sitten on keraamisen pinsetit. Elikkä näähän on sitä kympin luokkaa about Suomen maassa nämä keraamisen pinsetit ja nämä päätähän pystyy vaihtamaan tuossa ruuvikyljessä, niin nämä pystyy vaihtamaan komeasti. Et sanotaan, että toi ruuvari on varmaan sen kympin luokkaa kutakuinkin, ellei jostain supermyynnistä osta, niin täällä päässä. Niin. Ja noi pihdit siihen niskaan, niin kun nämä kaikki irrallaan nostan, niin kun kitille tulee hintaa hyvin äkkiä, otetaan vähän zoom out. Ja tosiaan tää coil winderi, mä tämmösen tilasin, eli tässä on, pystyy noita setappeja viimeistelemään ja kääntelemään sitten, eli 1,5, 2,5, 3 ja 3,5 milli koilosia pystyy tolla sitten vääntelehtiin. Sitten täällä on 24 gaugein, eli tää on mun käsittääkseni 0,5 kanttaalia 30 jalkaa, olisiko tää 10 metriä. 0,5 kanttaalia oli täällä mukana, se menee näpsäkästi tonne. Ja sitten on ohmimittari, eli kun setupin on vääntänyt, niin tästä näkee saman tien, että missä sfääreissä ohmit liikkuu. Ja kahdella no, mä en nyt lähde raapiin sitä auki, mutta tämähän nyt ei, tämä kitti pidä, oho, tosiaan sisällään tätä kahta patteria, että nämä mä oon sitten jälkeenpäin tänne lykännyt. Eli siinä pystyy vastusarvon mittaan ja tuossa on jännitemittari sitten toisella puolella. Sitten on punupulia, tuli pussukka mukaan. Japanisen organic cotton, eli 5 siivua mujia on siinä. Ja sitten on tämmönen rätti, millä saa pyyhkiä hikeä ja ottaa, kun näitä vääntelee. No ei, kai tää ihan yleisesti ottaen putsailu ja kuivailu ynnä muuta. Ihan fiksua, että tommosenkin laitto mukaan. Ja sitten on itse kurokoilerit tyyppiset. On täällä pussukassa ja tää on itse asiassa ehkä tän kitin toinen heikko lenkki. Tämähän ei tarkoita sitä, että nää olisi esimerkiksi Coilmasterilla tai uudella näin huonosti suunniteltu, mutta tää on jännä, kun näissä ei ole, otetaan vähän zoomia taas. Näissä ei näy
yhtään tuota vahvuutta, että mitä nämä tuota ovat. Et siinä on niinku ihan silmällä mennään suurin piirtein, että mikä on mitäkin. Tässä on 5 tolppaa. Olisiko niinku järjestys tossa suurin piirtein. Näissä on minkään valtakunnan merkintää, että on niinku perkeleen huonot siinä mielessä, että todetuksena tää nyt on, että onko tuossa millinen, puolitoista, kakkonen, 2,5 ja 3 milliä. Näissä ei ole mitään, niin kuin, mitään merkintöjä. Että tää oli niin kuin pienimuotoinen pettymys tässä kitissä. Että, mutta sovittelemalla ja nää lähinnä onnistuu sitten. Eli tuosta lykätään puikkone ja ruuvataan se siihen kiinni ja sitten vaan etitään täältä oikein. Toi on todennäköisesti tähän sopiva, että just tämmöstä niinku toi ei maahadu, toi mahtuu, mutta on vähän turhan väliä. Tääkin mahtuu, mutta on turhan väliä. Eli oletuksena, että se on tämä. Mutta muutoin tää on ihan hyvä. Ehkä hieman vempulla tääkin tolppa tässä on, mutta kyllä täällä on hyvin saanut väännettyä koileja, ettei ei sen puolen ole mitään ongelmaa, mutta tosiaan tää merkintä, kun näissä ei ole mitään merkintää, niin tää on suoraan sanottuna perseestä. Mutta kyllä täällä koilit tulee väänneltyä, että no problemo sen suhteen. Elikkä semmonen oli niin sanottu Coilmaster pussukko. Ja se laitetaan takaisin tänne. Mutta niinku ennen kaikkea tää on niinku hyvä siinä mielessä tämmönen kitti, että kaikki löytyy samasta paikasta ja tää voi ottaa vaikka mukaan tarvittaessa ja väänällä ihan missä vaan periaatteessa. Mutta tää on niinku kaikki löytyy niinku yksien kansien sisältä. Siinä mielessä tää on tämmönen on niinku kaikille uudelleenrakentajille niin ehdoton joululahja vinkki. Jos et omista tämän tyyppistä kittiä, niin paattilaten tai kirjoita joulupukille, mutta suosittelen. On todella näpsäkkä. Jos ei se ole tää LTQ, niin tilaa ihan mikä muu vastaava, mutta suosittelen tämmöstä kittiä ehdottomasti. Kaikki löytyy niinku yksien kansien sisältä ja nyt joku kinnaa pahasti vastaan vie heti mua. Missä tässä? Tuosta noin. Vetoketju kun rupes heti kinuaa sieltä. Olisiko näin? Näin ikään. Mutta 2 peukkua ylös tälle kitille. Toki näitä tosiaan löytyy eri muotoisina, että jossain ei ole kanttaalia tuu mukana ja jossain ei tuu yhtä ja toista mukana, mutta tässä kitissä oli tämän näköiset häräpäkkeet sisällä ja mennään yläkerran kautta ja lopetellaan täällä sinne siis. No niin, eli sen näköinen oli LTQ Vapor työkalukitti by gearbest.com. Siellä ne toolkitit on. Suosittelen tosiaan hommaan tommosen, jos ei ole vielä tommosta olemassakin, niin ehdoton uudelleenrakentelijan ihanne kitti. Sen verran pitää nyt mainita, että ensi lauantaina on Tampereella vapottajien pikkujoulut. Eli joulukuun 5. päivä kello 14. Mä lunttaan täältä samalla Bar Vikkulassa. Luvassa on hulvatonta menoa ja meininkiä.
ja jäätävä määrä höyryä. Pikkujoulut alkavat kello 14 ja päättyvät siten, kun tontut sammuvat virallisesti kello 19, mutta tosi tontuthan jatkaa vasta iltaa siitä. Pikkujoulussa luvassa ainakin tonttuilua ja uusien kasvojen ja vanhojen tuttujen kanssa vapottelua, arvontaa, höyryskapaa, nestemaisteluja, YMS kokkikoulua ja tietenkin ostoksia voi suorittaa myyjien myyntipisteissä. Eli tulossa on myyjiäkin paikalle, jotenka kerpoo taskut täyteen ja ostoksille. Tai sitten, juurikin näin. Enpä lisää mitään. Edelleen Cooper Mini ja Pellus höyryää yhdessä kuin Ukko Pekka. Mutta tämmönen revikka oli tänään ja katsotaan millaisia on nyt tulossa, että postissa mun käsittääkseni ainakin mulla on nyt jokunen paketti makoilee. Pitäis tulla paljon hehkutettu Crown Tankki tulla jahka posti saa asiansa sovittua. Ja taisi olla Vismekin Rulu. Täällä on monta nimeä, niin taitaa olla Vismekin Ruluukin tuloillaan. Ais olla nyt ja saas nähdä nyt. Mutta näillä mennään. Sunnuntaipäivää mennään ja puolta päivää kohta lähestytään. Jotenka tältä pohjalta täyttä höyryä päällä. Kiitos taas.